No morjesta. Siitä jatketaan Silacraftin ja tän hallin varusteluun. Mulla on tuo peräkärrys nyt toi nosturi, ja napata se tänne. On tää vaan aika kaunis näky. Vaikka vähän vettä sateleikin. Osuus vähän huonompi keli tähän kesään. Vaikka muut on aika todella hyvät kelit, niin ihan hyvät väli tulee vettäkin. Saa siitepölyt pois kaikki vehkeiden päältä. Tosiaan ihan ensimmäinen asia, niin kun täällä pystyy mitään veneet alkaa touhumaan, niin täytyy vähän jotain varusteita tuoda tänne. Hyllyjä ja työkaluja sun muuta. Ja hyllyt tarvitsis meillä saada nyt ennen kuin tänne tuu työkaluja, koska muuten tää kaikki rupeaa lattialla, tästä tulee semmonen järkyttävä sekane. Ja sitä tavaraa kuitenkin tulee paljon. Ja pelkästään tuossa muutostakin jo, niin se olisi hyvä saada kaikki hyllyt ja työkaluseinät sun muut tänne niin kuin valmiiksi. On kaikille tavaroille suorasta paikka, mihin laittaa. Tulee vettä ihan kunnolla. Pistetään ovet kiinni. Elikkä mä toin nyt ton mun pikkumoottorin nostimen tänne, niin joskus saatais nostettu toi Tohatsu ton Silacraftin perään. Sit joskus sen kanssa pääsis pikkuhiljaa merelle. Oi että, mä odottanut tätä hetkeä kauan. Koska se mahtoi olla, kun mä painoin nappia tän veneen tilauksen kanssa. On siitä jo monta kuukautta. Hieno sit, kun saa pistää ihan ensimmäistä kertaa uuden perämoottorin käymään, lähdetään vetämään sisäänajoa sen kanssa. Ja samalla pääsee testaamaan, että millainen toi Silacraft 480 on. Mähän en ole koskaan itse edes ajanut tällä rungolla. Mä oon sillä, oliko se 465, millä oltiin ailemassa. Eli tästä yksi pienempi versio. Valikohan peräti vielä pienempi pulppari siitä. Se oli 20 tai 30 heppasen kanssa. Meitä oli kaksi äijäsin kyydissä ja se lähti ainakin netisti plaaniin. Että tää menee varmaan ihan komiasti ton 50 koneen kanssa. Niin ja nosturista sen verran. No mä luen ton pakettiin, että mä näytän sen jälkeen. Elikkä mä jollain videolla taisinkin jo Marista, tai mitä onko se Marina vaan kertoa, että tää nosturi on vähän matalaksi. Elikkä tämähän on niinku oikeastaan automoottorin nostamisen alun perin ostanutkin tän. Ja siihen, että toimii hyvin, kuin myös tommosten pienempien perämoottorin kohdalla. Elikkä ei mitään ongelmaa, kun tähän Silacraftiin lähdetään perämoottorin nostamaan. Mutta sitten kun mulla on nämä isommat vauhtipuikot, mihin tulee vähän isompia koneita ja vielä aika korkealle, niin tosta ei riitä enää korkeus. Kyllähän tämä aika ylös nostaa, varmaan semmonen 2 metriä tääkin nousee, mutta se on siinä kohtaa niin terävässä kulmaso, että jos sen kanssa lähtee nostamaan jotain, niin ottaa niinku koppa kiinni tänne. Ja sitten jos puhutaan siitä isosta V8-jamahasta, niin se ihan niin korkea, ei mitään toivo lähteä sitä nostamaan. Edes maasta ylös, saatika veneen perään. Niin mä teinkin tuonne Instagrami, Facebook, TikTokkin sitä jo videon ja sieltä tuli moni antama vinkkejä, että kannattaa nostaa tätä. Elikkä korottaisi tätä, leikkaisi tuolta poikki ja tekisi sinne 1,5 metriä jatkoa, jolloin koko paketti nousisi ylemmäs. Joo, siitä tulisi ehkä toimiva siinä kohtaa, mutta kuitenkin ei tää niinku ihan optimi tähän venetouhuun. Se olisi huomattavasti parempi, jos olisi joku virityksen tuonne niinku veneen päälle. Esimerkiksi tuolla autokatoksessa, missä mä nyt touhusin, niin mulla oli siellä kattopalkit, josta mä sain taljan ja sen kanssa sit nostettu näitä. Mut nyt kun olisi tilaa, niin tännehän voisi ostaa jonkun tämmösen niinku siirreltävänkin vehkeen. Ja jostain mulle tuli mieleen, että sehän olisi kaikista paras tommonen niinku pukkiteline. Eikä olisi 3 metriä korkea pukki, mikä tulee tonne ihan katorajaan, ja sit se olisi sen verran leveä, että se mahtuu hyvin näiden veneiden vierelle. Sen voisi työntää tästä tuonne niinku veneen päälle, ja sieltä ottaa taljalla vaikka moottorin ylös. Ja sen kanssa voisi ottaa sit niinku veneestä sisämoottoreitakin ylös. Nostais vaan ja sit peruttais sen pois tai joku ajais veneen alta pois. Ja se nosturi olisi sama liikuteltava täällä. Ja mä löysinkin myynnistä semmosen yhden, oliko se nyt, se oli oikeastaan just sopivilla mitoilla ja siinä oli pieni säätö vielä, että sitä saa säädetty vieläkin sopivemmaksi. Se oli 1000 kiloa, eikä se riittäisi hyvin. Siinä oli vaan hinta, oliko se 700 euroa, niin täytyy vähän miettiä, että onko se fiksumpaa ostaa semmonen vai rakentaa kokonaan omaa. Siinä säästää sen, kun rakentaa oman, mutta tietty siinä on työtä kansia. Multa ei noin hitsuhommat oikein onnistu. Materiaalia mä saisin halvalla, mut. Ja siinä olisi sit varmaan se merkin, että tämmöistä, jos jotain sattuu. Mikä voisi olla ihan fiksu, nyt kun tässä olisi tarkoitus touhuta enemmän kuin aina. Kerran jonkun koneen nosto, niin kuin tuolla pihalla ollaan välirakennettu kakkosen, olisi jotain tämmöisiä virityksiä, milloin moottori nostettu pois ja sit se on aina purettu vai pistetty takkaa. Nyt olisi mukavampi ostaa joku ihan kunnollinen, mikä kestäisi sit monta vuotta. Me itse asiassa joskus rakennettiin semmonen ihan valtava pukkinosturi, mikä oli niinku 4 jalalla ja nostettiin koko veljen kilpapurjevene sen kanssa ilman, kun maalattiin pohjaa. Kaiken näköisiä virityksiä on tehty. Eikö semmonen sanonta olekin, että kyllä köyhä keinot keksii. Eikä tässä nyt rahaa yhtä sen enempää vieläkään. Ehkä voisi sanoa, että on vähemmän kuin tämä tila vähän maksaa, niin ei se ole mitään niinku helppo ostella tämmöisiä kalleja tavaroja, mutta sitten taas jollain tavalla haluaisi miettiä vähän niinku pidemmälle, että jos kerran ostaa kunnollisen, niin sen kanssa sitten säästäisi joskus toistekin aikaa ja rahaa.
No jossain nyt sitten jo säästettiinkin ihan valtavat määrät. Ja tämmöset saatiin. Veli sai hommattua jostain hänen tutun työpaikalta ihan puoli ilmatteeksi tämmöset aika järjettömän hyvät hyllyt. Eikä nää ei oo mitkään rimpulat. Näihin tulee niinku tämmönen rajunkokoinen kisko ja näiden päälle tulee sitten aina kolme hyllylevyä. Ja näistä saisi sitten rakennella niinku semmoset hyllyvälit kuin tykkää. Ja näitä saisi sitten yhdisteltyä ja pistetty pidemmäksi näitä jos haluaa. No nyt päätytolppia nyt on mitään valtavia määriä, mutta kyllä näistä niinku aika todella hyvät hyllyköt saa. Ja tää on vielä sen verran syvä, että tänne saa niinku lavankin alle. Ja mulla oli nyt suunnitelmissa, että noihin tänne jäänyt kolme kylmähuonetta olisi tarkoitus, että varastoiksi. Ja mä ajattelin, että niihin pisteisi jokaiseen näihin pieniin kylmähuoneeseen saa yhdet. Eli näiden molempi tuonne päätyihin saa tosi hyvin yhdet hyllyköt ja sitten sinne saa ehkä pienemmät vielä sivuille. Tuohon sivuille taas ei mahtunut, kun se olisi tullut tähän oviaukon eteen. Mutta tuonne päähän saa oikein hyvin just yhden. Ja sama homma täällä kylmähuoneessa. Tuohon yksi sellainen ja sitten tähän voisi rakentaa jonkun oman pienemmän hyllykön vielä lisäksi. Näistä tulee hyvät varastotilat. Sitten tästä välikopista mä ajattelin rakentaa työkalukopin. Eli jos tähän pistäisi niinku työkaluseinän, mihin saa työkalut roikkumaan, ja siihen korkea pöytä, minkä alle saa jotain tavaraa. Ja sitten tälle puolelle kun tommonen vähän ei niin syvä pöytä, mihin saisi sitten akkuilatauksia ja tämmöistä. Se olisi mun mielestä tosi hyvä koppi siihen, että tähän saisi mahtumaan hyvin kaikki työkalut, ja tonne alle jäisi vielä tavaraa kaikille työkalulaatikoille ja tommosille. Tietty sähkötyökalut nyt ei varmasti kaikki tänne mahdu, mutta kaikki tommoset kuin käsityökalut. Sitten olisi helppo sitten napata ja tulla tänne ns. Työpuolelle niiden kanssa. Jos rakentaisi jonkun pöydän, missä renkaat alla, niin saisi sitä siirrelty täällä. Mä en mielellään tänne puolelle rakentaisi kauheasti mitään hyllyjä pöytiä, koska ne olisivat semmoiset, mitkä kerää aina roskaa heti, niin tietysti asennuspöytiä täytyy olla, mutta noin hyllykot olisi mukava saada tuonne pieniin koppeihin, kun semmoisen kerran on, ja pitäisi tämän tilan niin kuin mahdollisimman kliininä. Ai että, kohta sä pääset veneeseen. Mut joo, siinä oli vähän niinku suunnitelmia, että miten olisi tarkoitus nyt lähteä tätä rakentamaan. Ja tosta nosturista mä puhuin lähinnä senkin takia, että jos joltain löytyy tommonen pukkinosturi, eli sen tarvitsisi olla sen, ei tarvi olla sitten nosturia, vaan riittää pelkästään niinku nostoteline, mistä mä saisin talien kanssa nostettua. Ja sen tarvitsisi olla plus 500 kilo kestävä vähintään. Maksimissaan 3 metriä korkea ja mielellään 3 metriä leveä, jotta se vahtuu noitten leveitten trailereiden renkaitten ohi kans. Niin jos joltain löytyy semmonen, niin pistää ihme sähköpostin viestiin. Jos ei semmoista mistään löydy, niin sitten täytyy vähän säästää ja tilata vaan uusi semmonen, koska ton kanssa ei pitkällä pärjätä. Mut vaikka ei pitkälle pärjätä, niin Silacraft-projekti kyllä pärjätään. Lähetäs touhumaan. Nostetaan toi tuhat sudelt vähän lähemmäs ja katsotaan saadaanko se tosta kehikosta nostettu pois. Jaha, sit loppuu näköjään kortti kesken näitten pumppukärreiden kanssa. Miten ihmeessä mä olin ton tonne saanut? Se tarvitti vähän niinku miesvoimin työntää siinä noiden kakkosnelosten kanssa. Nyt se tarvitti syksy saada pumppukärin kanssa pois, eikä se ihan mahdukaan. Kato, ei insinööri tyhmä oo. Ja seuraava ongelma. No, mä saan sen tosta nostettu ton nosturin kanssa ja sit roikutettu sen täällä puolella. Se on hyvä, kun mä en oo mikään korjaama, mikä tekee asiakastöinen, että veneremontteja täällä, niin voi olla tämmösiä vähän kyseenalaisiakin, ei niin ammattimaisia virityksiä videoilla. Se on ihan hyväkin, eikö se on? Mites tää sit purkaantuu täältä? Tästä lähtee ainakin tää niinku yläkehikko pois ja sit sen saa varmaan nostettu pystyyn. Jaa niin, täällä on asennuspultitkin valmiina. Tosi hyvä, koska mulla ei varmaan ois ollu oikein pituusi valmiina hyllys. Mitäs muuta täällä on? Varatulppa. Ja sit täällä on joku työkalusetti. Siis se on. Ja sitten kaikista mukavin. Tää on niinku humoristinen näköinen, miten puhdasta kaikki on, kun on uusi kone. Ei oo koskaan ollut itellä lähelläkään mitään tällaista. Ei oo näkkiä levää täällä, eikä puolet hapettunut pois tosta niinku mun 100 vuotta vanhois Yamahois. Trimmipumppu ei oo ruostees ja koppa ei oo hakattu naarmuilija. Ai että. Katsotaan sit kummoset nostolenkit siellä on. Meinas tippuu jo. Varovasti. Sehän saat istua sohvalle hetkeksi katsomaan tätä touhuu. Ai simmonen. 3-pyttynen. 4-tahti. Suutinkisko näkyy siellä ja imusarja on nätin värinen. Täältä puolelta löytyy polttoaineen suodatinta ja onko tuolla joku ekuboksi vai mikä se on? Ai että toi hajukin mikä tuolta konekopalta tulee.
Kyllä kakstahtikone hyvältä haisee, mutta niin haisee uuskin moottori. Ja voin kyllä sanoa nyt jo, että valkoinen väri oli kyllä oikea valinta. Kenet tuhat sun koneita saa kahdella, niin värillä on se ihan tumman sininen. Ne on molemmilla kuin hieno nimikin, mutta mä en muista. Mä halusin valkoisen, mun mielestä se sopii hyvin ton niinku kirkkaan sinisen kanssa, siellä on vähän tommonen niinku kiiltävä valkoinen sit perässä. Ja on nätti. Mä tykkäsin Eviruden E-tekistäkin sen takia, kun se oli kiiltävä valkoinen. Joo, ei siinä oikeastaan muuta kuin vois ottaa sit telineen pois ja pistää ton paikalleen, mut kyllä melkein haluan kaverin siihen mukaan, kun siellä ei ole reikiäkään valmiina, niin toinen saa laskea vähän pitää ja työntää sitä samalla, kun toinen pura reijät, kun ne reijät tarvitsisi kuitenkin saada niin kuin kohtuu suoraan sinne. Ei 90 vaan 90 peräpeliin nähden, jotta ne pultit kiristyy tasaisesti. Niin. Ja kun nyt ihan uutta venettä rakennetaan, niin mä haluan tehdä ne vähän niin kuin paremmin kuin hyvin, eikä hutiloimalla tämmöiset asiat. En käy normaalistikaan mitään koita hutiloimalla tehdä. Mutta tämän veden kohdalla, kun on tehnyt vielä niinku ekstra tarkkaan, kun tämä on ihan täysin uusi paketti, niin saadaan tästä semmonen oikeasti fiksu ja kliini asennus. Kaikin puolin. Ja viime video oli joku kommentoisi, kun mä pyöreitä reikää tein, että siitä tuli ihan järkyttävä ja liian iso. Niin ei sen tolle ihan niin paha, miltä se video näytti. Siinä noi teipin rämmäleet näyttää, että siitä tulisi epämuodostuneempi. Usta oikein kokoinen kuppiterä, silmät vuotaa vertaa. Joo. Siitä saa ihan hyvän reijän tehty, kun otti neljä pienempää ja poras siihen. Neljä pienempää kuppiterä ja sen jälkeen veti puukkosalla vaan ne ylimääräiset rämmälet siitä pois. Ja kun mä sanoin, että siitä tuli vähän liian iso, niin se oli tosiaan muutaman millin liian iso. Se ympyrä, mikä siinä mittarin takaa on, niin se on melkein saman kokoinen kuin tuo kehys. Eikä siitä tuli vähän sitä reunasta yli, niin puhutaan muutamasta millistä. Enkä missään nimessä sitä sano, ettei saisi kommenttia laittaa. Ihan sama, jos joku näyttää vähänkin pahalta, vaikka ei näyttäisikään, niin kommentti saa aina pistää. Oli se sitten kehu tai rutina. Kaikki kommentit on tervetulleet. Jos ne on turha rutina, niin niitä on sit mukava selättää täällä ja vastailla niihin seuraaville videoille. Koska ei se välttämättä ole marinaakaan. Monesti voi joku asia mennä multakin ihan ohi. En mä oo mikään fakiri, mikä teitä kaikesta kaiken, niin jokainen kommentti on varmasti tervetullut. Ja samalla kun te kommentoitte sinne videon alle, niin se on merkki YouTube-algoritmille, että se video on aiheuttanut vuorovaikutusta katsojien kanssa ja se on aina hyvä merkki. Eikä aina kun te painatte jonkun videolle tykkäystä tai pistätte kommentin, niin se auttaa mua todella paljon. Koska silloin YouTube levittää sitä videoa enemmän ihmisille ja se auttaa taas mua paljon. Eikä muistakaa aina pistää. Painatakaa sitä tykkäysnappia ja pistäkää kommentteja ihan vaikka pelkkä peukku, jos ei ole mitään sanottavaa. Mut joo, puhet siksi ja aletaan asentamaan tuhat sua veneen perään kiinni. Ja täytyy mainita nyt sen verran, että on tehty yhteistyössä Tuhatsun maahantujen Sumekon ja venevalmistajan Silacraftin kanssa. Eli jos te itse tilaatte uuden moottorin, niin te ette saa sitä tällaisessa paketissa kotiin. Vaan koska tämä on yhteistyövideo, niin mä halusin tämän tehdä näin, jotta mä saan kuvattua teille tästä videota, että miltä tämmönen kone näyttää, kun se avataan paketista ja miten se pistetään veneen perään kiinni. Ja miksei sitä kuluttajasta saa itselleen tällaisenaan, niin sen takia, että tähän täytyy merkkiliikkeen tehdä nyt sitten vielä alkutarkastus sekä aloitushuolto ennen kuin asennetaan veneeseen kiinni. Eli tämä on vähän tämmönen erikoistapaus, että saadaan kuvattua tästä kontenttia teille. Ja perämoottorin asennuksessa fyysisesti ei oikeastaan tarvitse ottaa muuta huomioon kuin siihen, että se tulee varmasti ihan luoti keskelle venettä ja sitten tietysti asennuskorkeus. Eli normaalistihan se on se hyvä mökkisuositus se, että toi AV-levy, eli toi potkurin yläpuolella oleva antiventilaatiolevy, tämä tulisi niin kuin venen pohjan tasolle. Eli silloin kun kone on asennettu kiinni ja kone on trimattu niin, että AV-levy on ihan tasassa, niin se olisi ihan samassa kohdassa tuon kölilinen kanssa. Mutta jos esimerkiksi tämän Tohatsun owner's manuaalinen ohjeita katsoo, niin siellä neuvotaan, että AV-levy tulisi 1-3 senttiä pohjan alapuolelle. Eli mä asennan sen nyt niin, että se on 1 sentin verran alapuolella, koska tämä on aika paksu levy, varsinkin jos vertaa noihin vanhempi koneisiin, mitä niissä yleensä on. Niin sillä tietää, että alapinta tulee niin kuin ihan vähän sen pohjan alapuolelle. Silloin kun tämä levy on sen pohjan kanssa samassa tasossa, niin silloin se asetus on semmoinen, että se on varmasti hyvä jokaisessa tilanteessa. Jos sitä lähtee nostamaan, niin sehän tuo periaatteessa veneeseen vähän nopeutta lisää. Mutta sitten taas jossain tilanteessa, jos menee kurvin esimerkiksi kevyellä kuormalla kovaa, niin se voi vähän tulla sieltä pintaan ja lähteä sutimaan se potkuri. Eli AV-levy pohjan tasalle tai inan alle on semmoinen varmasti hyvä asennustapa, mikä toimii aina. Ja jos haluaa siitä lähteä hyötysuhdetta parantamaan, niin sitä konetta voi lähteä nostamaan. Varsinkin vähänkään uudemmilla nykyaikaisilla rosteripotkurilla, niin ne sietää aika hyvin sitä, että sitä konetta nostetaan aika paljonkin ylemmäs. Ja mitä ylemmäs konetta tuodaan, niin sitä vähemmän siellä on tätä jarruttavaa tavaraa sitten veden alla, joten hyötysuhde paranee ja venestä tulee nopeampi. Ja jäähdytysvedenottohan on täällä, eli vaikka sitä nostaisikin vähän ylemmäs, niin se kone kyllä saa hyvin vettä. Aika todella ylös saa nostaa ennen kuin se alkaa kärsimään.
Mutta koska nyt tehdään uutta venepakettia, niin mä haluan mennä ihan ohjeiden mukaan. Eikä koska ohje oli 1-3 senttiä, niin mä otan sen 1 senttiä tuonne alapuolelle. Ja katsotaan, jos mä jossain kohtaa innostun, niin tähän voisi pistää sitten tommoseen perämoottorihissiin ja katsoa, että kuinka paljon sen kanssa saa sitten nopeutta lisää. Mutta tietty se vaatii sitten sen, että ruvetaan myös vaihtamaan tota potkuria erilaiseen. Potkurinhan tässä oli 11,1 tuuman halkasijalla ja 14 tuuman nousulla. Elikkä sehän menee niin, aina kun venevalmistaja tilaa itselleen perämoottorin, niin he määrittää sieltä listalta, että minkä nousun ja millä halkasijalla oleva potkuri siihen veneeseen otetaan. Elikkä tää on nyt niinku Silacraftin paketilla tilattu perämoottori. Elikkä useimmiten tämmöisissä paketeissa, tämmöisissä niinku tehdasvalmissa paketeissa, missä on toi perämoottorin NS-alkuperäinen potkuri, täytyy ottaa huomioon, että aina kun ihmiset puhuu, että tässä on alkuperäinen potkuri, niin alkuperäisiä potkureita on monia erilaisia. Valmistaja päättää sen, mikä on siihen tiettyyn veneeseen hyvä potkuri. Ja koska käytetään nyt valmistaja näitä niin kuin listapotkureita, jotka on tommosia alumiinipotkureita, niin se on yleensä semmonen, että se ei ole se ihan hyötysuhteeltaan kaikista paras, vaan se on semmonen perushyvä toimiva potkuri. Pelkästään potkurivaihdolla voi saada aika paljonkin suorituskykyä lisää. Ja se onkin nyt kiinnostava nähdä, että mitä kierroksia ja mitä huippuunopuksia tällä alkuperäisellä potkurilla nyt saadaan. Tällä venepaketilla. Ja olisi ehkä kiinnostavaa myös lähteä jossakin kohtaa kokeilemaan, että miten paljon sitä saadaan muutettu pelkästään potkuria vaihtamalla. Ja siihen lisäksi, että vielä toi perämoottorihissi, jos jaksaa lähteä siihen. Ainakin tämän projektin kanssa minulla olisi tarkoitus tehdä semmoinen, että aloitetaan ihan niin kuin perusasetuksista ja tuolla pikku 140-pasella koneella. Sitten lähdetään lisäämään siihen pikkuhiljaa tekijöitä ja katsotaan, miten paljon nopeus muuttuu. Ja jossakin kohtaa sitten vaihdetaan tuo V4-kone 250 hevosvoimaisen V6, ja katsotaan myös, mitä se vaikuttaa, kun lyödään sitten tehoa lisää. Niin ehkä nyt lähdetään tästä kalapaatista tekemään semmoista. Ellei nyt satu sitten sottumalta jostain tulemaan potkuri tähän fiksusti vastaan, niin että sitä voisi lähteä kokeilemaan. Niin asennuksesta vielä sen verran, mä en tiedä sanoisinko mä sitä, taisin sanoa vaan, että se on tärkeää, että se on ihan keskellä ja oikealla korkeudella, mutta tietysti myös on todella tärkeää, että se on niin kuin tässä suunnassa suorassa. Noin, sit kone roikkuu ilmaisia, sieltä täytyy ottaa tuolta vaan hihna poikki, styroksi pois alta, ja sit siellä on tuolla tommonen rauta, mikä pitää, että se ei kääntyä tuossa, kun se on pukissa. Ne auki, ja sen jälkeen voi ottaa tosta noin 2 pulttia vaan pois, ja teline tippuu. Ja sit se voi viedä tonne ja alkaa mallailemaan noita reikien paikkoja. No. Ja sit kun koneelle on katsottu se oikea korkeus ja oikea suunta, sitten reikien poraamisesta semmonen asia, että se täytyy porata kohti suoraan peräpeiliin nähden. Eli ei pora niin kuin normaalisti on tottunut poramaan 90 kulmassa kaikki reijät, vaan nyt täytyy porata 90 kulmassa tuohon peräpeiliin nähden, jotta ne prikat ja pultit kiristää sitä niin kuin tasaisesti tuohon peräpeiliin ja tänne kilpeen. Ja tässä oli nyt peräpeilin korkeus semmonen, että jos sen pistää makamaan tähän peräpeilin päälle, niin AV-levy on karkeasti semmonen 4-5 senttiä ton pohjan alapuolella. Eli mä puran reijän nyt tuohon ylimpän reijän kohdalle, jolloin tämän koneen saa joskus näin alas, jos haluaa. Mutta sitten kun mä puran reijät, niin mä nostan tätä niin ja pistän tuohon toiseksi alimmaiseen reijään pultit, niin silloin se nousee tuon karkeasti vähän reilu 4 senttiä, jolloin se menee sitten juurikin pohjan tasalle tai hieman alle, niin kuin ohje sanoo. Tässä tuli nyt koneen mukaan pultit, mutta siis M12, haponkestävä pultti, pikkuprikka, sitten vähän isompi prikka ja nylokkimutteri. Ja nylokkimutteri ei koskaan saa käyttää toista kertaa, eli jos on joskus kone irti ja pistää takaisin kiinni, niin noi nylokkimutterit kannattaa, tai siis täytyy vaihtaa. Ja se on pulttien reikin tietysti sikafleksiä tiivisteeksi, että sieltä ei pääs vesi. Vaikka tää sää nyt olekaan mitään märäntyä vaneria tuolla sisällä, niin ei se sentään vettä haluta. Eli jos ne ettei tiivistä ollenkaan, niin kyllä sieltä reiästä pääsee vesi tulemaan ihan veneen sisällekin asti. Sikaflexi 291i on hyvä siihen. Ja sitten vielä semmonen, että nämä pultit kannattaa, no ohjeet sanoo, että ylemmät tai alemmat pultit pistettäisiin niinku toisesta suunnasta kuin toiset. Mutta mä pistän molemmat nyt täältä ulkota päin, koska mun mielestä sillä ei ole mitään merkitystä. Muuta kuin se, että täytyy ottaa huomioon, että se puoli, mistä pultti tulee, niin tätä ei pyöritetä. Eli tämä vaan pistetään kiinni ja tuolta puolelta pyöritetään sitä mutteri, koska muuten toi ajaa sieltä kaikki ne sikaflexit pois. Ja jos tehtäisiin tai läpivienen tiivistystä, niin silloinhan kannattaa tehdä niin, että sinne pistää sikaflexin, pistää ihan vaan huulille ton kiinni, odottaa sen vuorokauden ja sit vasta kiristää. Mutta tässä kohtaa sillä ei ole merkitys, kun tähän itse tiiviste pintaan ei tarvitse sitä sikaflexin saada niinku tiivisteenä, vaan se riittää toi reikan täynnästä ja kiristää nämä siihen, niin sinne ei silloin pääse vettä. Tämä itse perämoottorin ja tämän pinnan tiivistys ei ole se tärkein, vaan se, että tuolla reijässä on sitä tavaraa. Ja uusi päivä. Eli mä sen viime kerralla tänne nyt sitten koneen kiinni. Elikkä siellä on nyt 2 pulttia ylhäällä ja 2 pulttia penkin alla. Ja sikafleksitkin on paukkunut nyt joku siitä on muutaman päivän aikaa. Elikkä se olisi niin kuin siinä. Sitten muuta kuin akkukaapelit kiinni, kaikki tarvittavat mittari ja liittimet kiinni ja mittarit tonne
polttoaine säiliö tonne alle ja sit sitä voi pikkuhiljaa rupea kokeilemaan käymään. Ja päästään tekemään sisäänajoa, kun on ihan uusi moottori. Ei saman tien wide open throttle ajo tonne kovaa alkoon. Otetaan rauhallisesti ensi ohjekirjan mukaan. Katsotaan sitä polttoainesäiliötä. Tää tuli tosiaan ton koneen mukana. Tätä varmasti käytetään, niin on suoraan oikeet liittimet letkussakin. Tohatsu. 25 litrainen. Oikein hyvä. Niin ja sitten letku tulee näköjään tommosella oikein liittimellä kiinni tänne. Että ei ole tommoista vaan, että pistetään letku klemmarin kanssa kiinni tommoseen haurasen muoviin. Mutta aika paljon väkevämmä oloinen kaikilla tavoilla. Ja on muuten laadukkaan oloinen tämä polttoaineen letku. Se ihan nykyään, jos me ostaan jostain perushalpistarvikeliikkeestä jonkun polttoaineen letku, niin sehän tuntuu jo valmiiksi semmoset vähän kovalta. Ja sitten kun se näkee aurinkoa pari viikkoa, niin se on aivan hapero. Tämmös tarttis olla. Ei semmosia haurat saisi mun mielestä edes myydä, kun on kyse polttoaineen linjasta. Ihan vähän niinku vaaraksikin. Tää on hyvän olonen. Niin ja semmonen muikkari tästä. Välin näkee, jos tulee veneen kyyti jotain ihmisiä, ketkä ei välttämättä veneelle itse niin paljon. Ja lähtee pumppaamaan tän kanssa polttoainetta tonne koneeseen. Varsinkin nyt, kun on kyseessä ihan uusi kone, mikä on täysin tyhjä bensasta. Niin muistakaa pitää tätä tässä asennossa. Elikkä pysty suorassa. Täällähän sisällä on semmonen takaisku kuula. Elikkä kun sä lähdet pumppaamaan tästä, niin jos sä pidät sitä vaakatasossa, ja sä pumppaat näin, sieltä tulee bensaa. Sitten kun pääsit irti, se bensa valuu saman tien takaisin. Mutta jos sä pidät pystyssä, niin aina kun sä painat, niin se kuula väistyy ylöspäin, sieltä tulee bensaa. Sitten kun pääsit irti, se kuula tippuu ja pitää niin kuin takaiskuna, että se bensa ei valu tätä pois. Jolloin joka pumppauksessa sulla tulee lisää bensaa, mutta se ei valu suoraan takaisin tankkiin. Eli ei vaakatasossa, vaan pystyssä. Katsotaas kaikki liittimet ja letkut sit kiinni. Eli tuolla oli tommonen muovikotelo, mistä lähti kansi irti, niin sieltä alta tuli ne kaikki liittimet. Ja ne menee varmaan sinne kotelon sisälle sitten. Ja pistetään kansi kiinni. Sitten nähtä sieltä tulemaan ja tästä otetaan tää preketti pois. Ja niin tulee nätisti tosta kumista läpi sit niin, että on tiiviinä. Aloitetaan nyt vaikka täällä polttoaineen letkulla. Elikkä siitä menee toi pää nyt tuonne veneeseen. Ja koneen päästä tulee valmiiksi polttoaineen letku, mihin toi tulee kiinni. Että saa nippakin valmiina. Ja polttoaineen linja on valmis. Toisaalta toi pässinkivi siirrät tänne ulkopuolelle, niin sitä on helpompi käsitellä. Sitten seuraavaksi akkukaapelit. Ne työnnetään täältä kans tonne sisäpuolelle. Ja noi perämoottorin akkukaapelit menee sit suoran akkuun kiinni, eikä ton päävirtakatkaisijan kautta. Ja tossa on minimi battery requirements, eli 70 ahkinen akku ja 512 cranking ampsia. Ja mikäs toi mun akku ne olikaan? 77 ahkia ja 780 cranking ampsia. Oikein riittävä. Ja noin sitten täältä meille tuleekin jo toi kaasukahvalta tuleva liitin, mutta vielä täytyy painaa tuolta sisältä ulos sit se mittarille menemä NMEA 2000 liitin. Sinne ne vaan pingotetaan tonne kumisisälle sitten ja telineet takas kiinni. Siinä on aika eri kokoisia reiki, täytyy vähän katsoa sen mukaan, että mihin laittaa. Ja noin, nyt sieltä tulee sitten NMEA-kaapeli ja toi kaukkarilta tuleva kaapeli. Ne menee kumin sisästä tonne boksiin ja siellä on boksin kansi kiinni. Ja nyt vasta tajusin, että näähän oli tietysti nämä ylemmät reijät tarkoittuneet vaijereita varten ja ne tulee noihin telineisiin kiinni. Elikkä vaijerin runko ottaa tohon kiinni ja tähän tulee sitten se kotelo päälle. Eikä nyt vedetä sitten kaasu- ja vaihdevaijerit seuraavaksi. Tää onneksi niin jäykkä, että se tuli hienosti sen, kun työntää vaan tuonne asennusputkeen, niin toinen pää tuli tuolta ulos. Pistää sen vaikka toi kaukkarin pää kuntoon. Tää tuli mukaan näköjään kahta erilaista päätyä tuonne vaijeriin, mutta koska täällä on tämmöset sukat ja täällä on tämmöset, niin niistä voi päätellä, että nää tulee tuonne kaukkarin päähän. Noi sit kiinnittää sen vaijerin sinne ja nämä tulee sit moottorin päähän. Eli kaukkarin päästä avataan kotelo, vaijeri tungetaan tonne hahloon, hahlon väliin tulee tommonen muovi ja sen toinen vaijeri siihen. Molempien vaijerien päihin pyöritetään nämä päät ja sit siinä sitä ennen vielä mutterilla saadaan kiristetty niin, että se ei pyöri sieltä irti ja löysty. Ja noi päät menee sitten näihin vaihde- ja kaasutappeihin. Ja lukitussokka päälle. Ja vaihde- ja kaasuvaijeri on ihan samanlaiset, eli silleen nyt on merkitys tässä kohtaa kumman pistää kumpaankin, kunhan ne sitten vaan pistää tuolla perässä, tuolla perämoottorin päässä oikein. Koska nämä tietysti nämä vivustot toimii eri tavalla. Kaasussa se menee pikkuhiljaa alusta loppuun asti, ja vaihdevivusto tekee pelkästään sen eteen ja taakse liikkeen. Ja mä pistän nää täältä kaukkarin päästä nyt puoleen väliin, eli pyöritän tän puolen värin tuota säätötankoa ja kiristän siihen.
Mä luulen, että tuolla perässä riittää sit säätö sen verran, että saadaan säädetty se lopuksi sitten kuntoon. Täällä on paljon helpompi tehdä sitä säätöä, koska ei tarvitse purkaa ja avata mitään. Ehkä nämä molemmat puolen väliin kotelo kiinni ja sitten mennään katsomaan taakse, miten se säätö hoidetaan kuntoon. Tossa on näkynyt, miten on paikallaan ja sinne on pistetty sokka, että ne ei pääse pomppaamaan sieltä irti. Sitten voi periaatteessa laittaa kotelon kiinni, tai täytyykin laittaa, jotta sitä voi testata, koska muuten noi pomppaa tuolta pois. Eli noi kaikki fiksusti tuohon kotelon kiinni ja sitten mennään tuonne peräpäähän. Ja nyt ennen kuin näitä täältä päästä laittaa kiinni, niin nyt täytyy liikuttaa tuolta kahvaa ja katsoa kumpi näistä oli vaihde ja kumpi kaasuvairi. Eli tuosta kun pistää vaihteen silmää, niin pelkästään vaihdekaapeli silloin liikkuu niin, että se työntää vaihteen silmää ja vasta siitä eteenpäin sitten liikkuu kaasu. Jos on vanhempi kaksitahtikone, niin siellä se voi vähän myös antaa kaasua tai säätää ajoitusta, eikä ne voi liikkua ne molemmat vairit siinä kohtaa. Siinä täytyy sitten ihan vaan painaa kaasu pohjaan asti ja katsoa kumpi vairi liikkuu siellä ihan kaasun loppupäässä, niin sitten tietää kumpi on kaasuvairi. Mutta se nyt oli helppo, kun näköjään kun pistää vaihteen silmään, ei liiku mitään muu kuin pelkästään vaihdevaijeri. Uusi nelitahtikone on sen verran fiksu, että se ei tarvitse mitään vähän lisäys kaasua tai ajoituksen säätöä, kun pistää vaihteen silmään. Se osaa itse tehdä ne täällä jossain hänen hienoissa aivoyksiköissä. Ja täällä päässä onkin sitten helppo katsoa, että kumpi vivustoista on kaasu ja kumpi vaihde. Eli vaihdevaijeri lähtee tuolta tanko tonne alas, eli tämä on vaihde. Ja kaasusta lähtee sitten taas tanko tänne kaasuläpälle, eli tämä on kaasuvivusto. Ja pistää sitä, että vaihdevaijerin ihan ekana, eli täältä voi vivustosta ihan käden kanssa kokeilla, missä on pakki ja missä on etuperin, jotta sen saa varmasti tuohon keskelle, eli silloin on vaihde vapaalla tossa. Eli nyt on vaihde vapaalla ja tuolla meillä on kaasu vapaalla, joten nyt me säädetään täältä se tanko niin, että se on niinku ihan löysänä tässä keskellä. Silloin se työntää nätisti pakin ja vaihteen silmää. Ja tänne nyt kun pyöritti ton paikolle, niin se on löysänä tässä kohtaa, eli sinne ei kauhean paljon jäänyt enää säätöä sit niinku tonne päin. Eli periaatteessa jos nyt olisi fiksu, niin tuolta kaasukaavasta vähän säätäisi sitä löysemmäksi niin, että saataisiin tänne myös lisätä tätä säätömahdollisuutta, mutta ei tämmöisessä nyt niin paljon säätöä tarvitse tehdä tämmöisessä uudessa vehkeessä. Sitten jossakin kohtaa, kun tuo vaijeri on löystynyt paljon tai rupeaa vaihtokunnossa, niin silloin näitä joutuu ehkä vähän pelleilemään, mutta nyt tämä on ihan hyvä tässä. Ei muuta kuin mutteri kiinni ja tuohon lyödään sitten tommonen muoviprikka ja sen jälkeen sokka. Elikkä näin. Muoviprikka ja sokka. Se pysyy siellä. Sitten kaasuvaijeri. Katsotaan silkupaikka vielä. Elikkä täällä on nyt kaksi paikkaa, mistä sen voi työntää. Ja se menee tonne aika alas. Elikkä mä otan varmaan tuolta ton alemman reijä. Ja kaasuvaijerin kanssa kävi nyt niin, että täällä ei säätö riitä. Mä en saa sitä säädetty tarpeeksi eteen nippaa. Elikkä nyt mun täytyy avata täältä ja antaa täältä lisää vaijeria tonne perään. Tai siis nimenomaan ei lisää, vaan kiristää täältä tuota kaasuvaijeri, jotta se vaijeri tuolta perästä keulaan päin. Elikkä täältä kaasuvaijeri irti ja pyöritän tuonne sisäänpäin, jolloin se repii tätä vaijeria tuolta kireemmäksi tuolta perästä, niin mä saan sinne perään lisää säätövaraa. Ja se on sillä selvä. Elikkä nyt siellä on kaasu täysin nollassa ja toi menee kevyesti paikalleen ja vaihde on vapaalla ja toi menee kevyesti paikalleen siihen. Nyt on säädetty täydellisesti. Seuraavaksi ruuvataan tämä takaisin paikalle, että vaijerit ei pääs pomppaamaan sieltä hahlosta ylös. Vaikka ne mihinkään nyt pomppaa, kun täällä on tää ihan uusi kummi, niin se on niin tiukka, että ne saa ihan voiman kanssa painaa tonne sisään. Ja sehän on sitten sillä selvä. Sitten voi pistää kopan kiinni, koska kaikki kopan alle tulevat tavarat on nyt kiinni. Katsotaan vielä, että ne menee kaikki nyt fiksusti tuolla. Mä ensin pistiin ne vaijerit tulemaan tuolta, mutta mä ajattelin, että sit kun sen kääntää ihan ääriasentoon tonne, niin sit se on taas huono, kun ne joutuu menemään niin tiukan mutkan, niin sit mä siirin sen tuohon keskelle. Kai ne siitä lähtee menemään fiksummin sitten. Joo. Hyvin menee. Seuraavaksi otan tuolta noi pultit auki. Hän kiinnitetään sinne tämä ohjausrauta, että saadaan toi ohjauskaapeli kiinnitetty perämoottoriin. Ja iso kiitos Veneraisiolle. Tämmönen piti olla kone mukana, mutta se oli jossain tässä muuttohärdelissä hävinnyt. Samalla kun mä hain Veneraisiosta tämän ohjaus- ja kaasukaapeli, niin pyysin heiltä tämmöistä ja löytyisi hyllystä. Isot kiitokset heille. Ja seuraavana vuorossa on sitten ohjauskaapeli. Eli tänne pistetään nyt hyvää vesivaseliinia ja sen jälkeen se tungetaan tuolta putkesta läpi. Täältä putkesta läpi ja toi mutteri kiristetään tänne. Jonka jälkeen se ohjaus tulee täältä putkesta ulos ja sitten tänne väliin tulee tämmönen ohjaustanko. Eli tämä pää tulee tonne vaijerin kiinni ja tämä pää menee tonne, jolloin toi vaijeri kääntää tätä konetta. Ja hyvää ja laadukasta rasvaa näihin, ettei pääse jämppäämään kiinni. Niin kuin mulla kävi ton mun TG-veneen kanssa ja meinas henki lähtee. Piti vasta kotot hakemaan oma rasva. Tää on tämmöstä ramppaamista nyt, kun ei kaikki tavarat on vielä täällä.
Mut niin, älkää kysykö multa, mikä on hyvä ja laadukas rasva. Mä en oo mikään vaseliiniukko. Mut Suomen voitolainekaupan Lubehakki suositteli tämmöstä LE1499. Ja mä oon tän kans nyt mennyt jo pari vuotta, eikä tässä mitään huono ainakaan ollu. Mut joo, sit sivellään tanko vaseliinillä. Ja tuo vaseliini on kyllä semmonen vähän sama kuin tuo sikafleksikin. Se on ihan sama, vaikka pitäisi rasvata tai liimata joku ihan yksi pieni ruuvi. Se tarkoittaa automaattisesti sitä, että sitä sikafleksiä ja rasvaa on kaikki paikat täynnä. Paita on pilalla, kädet on pilalla ja sitä on 10 semmoisessa kohteessa, mihin sitä ei kuulunut tippuu. Vai onks mä mukaan ainut? Ja nyt näyttäis vähän siltä, että tonne on pakko pistää vähän prikkoja väliin, että se nousee vähän ylemmäs. Muuten menee vähän liian läheltä tota kilpeä. Ja seuraava ongelma. Mä pistin tonne muutaman prikan väliin, jotta se tuli oikealle korkeudelle, mutta tää on tää säädettävä tanko, oliko tää nyt multiflexin, juu, multiflexin tanko. Ja tää on aivan jumissa, eli tää pallonivel tässä ei käänny yhtään mihinkään, vaikka sitä vääntää isolla voimalla. Ei, mun ei sitä välttämättä olisi tarvinnut saada edes säädetty sen enempää, mutta nyt kun se on tommosessa kulmassa, niin tuo pallonivelen runko ottaa tähän peltiin kiinni, eli tää tarvitsisi saada käännettyä niin kuin vartin verran, että siitä tulee edes inhimillinen, ja se ei tosiaan käynyt yhtään mihinkä vaikka vääntää valtavalla voimalla. Se on varmaan lyöty tehtaalla kuivana kiinni, ja siinä on käynyt toi perinteinen happosten osien kiinni leikkautuminen, että se tuskin aukeisi CRC-lläkään, vaan se tarvitsisi Mirkelin kanssa vetää poikki. Oi voi, ei siinä auta kun lähtee hakemaan uutta, ja varmaan samalla marista tästä, joskus sen uuden saisi ilmatteeksi. Tämmöstä on valitettavan usein. Aina kun jotain olisi aikaa tulla tekemään, niin sit se aina stoppaa johonkin tämmöset, että joku osa puuttuu tai joku osa on täyttä kuraa. Harmillista. Sitten taas odottamaan pari päivää, että aika lähtee johonkin kauppaan marisemaan tästä ja katsotaan löytyykö sieltä oikein hyllystä suoraan tuommoinen, jos se löydyy. Sitten odotetaan taas pari päivää ja sitten kun sen saa, niin säädetään kiinni ja hypätään seuraavaan ongelmaan. Tämmöstä on. Mä vähän toivon, että olisi tullut tässä videossa nyt jo siihen kuntoon, että oltaisiin seuraavalla videolla otettu sitten first startti ja menty merellä ajamaan tota sisäänajoa, mutta katsotaan nyt, täytyy katsoa kuinka pitkä video tästä on nyt jo tullut, että josko löysi nyt sit säppiin taas ja jatketaan seuraavalla. Mutta penkki voitais nyt ainakin sen reijät porata vielä, kun mulla on siinä mallattu toi paikka tuossa ainakin pituussuunnassa. Täytyy katsoa vielä, että se tulee sivusuunnassa kanssa ihan keskelle, niin porataan sille myös reijät. Niin. Sitten on kaikki ne reijät valmiina, niin nyt kun mulla toi sikatuupi tuossa on, niin mä saan ne vielä liimattua ja kiristettyä kiinni, niin sitten ei tässä oikeastaan paljon muuta enää olekaan, että voi lähteä sinne merelle, kunhan tuon ohjauksen saa nyt kuntoon. Ja sitten tietysti täällä on vielä kaunisteltavat, saa kaikki kaapelit fiksusti ja hienosti tuonne joka paikkaan. Mutta sitä voi tehdä sitten myöhemmin ja samaten tähän tulee kaitet ja tuulilasi sun muuta vielä, mutta pääsis nyt merelle edes. Ja penkkiä varten mä ostin nyt tämmösiä rajun kokoisia 6,3 mm paksuja haponkestäviä ruuveja, niin en pääs läskelemään sitä sitten irti ja pistin sinne tietysti myös sikafleksi pohjalle vielä, niin se varmasti pysyy siinä. Katsotaan vielä, onko toi kanta varmasti hyvä tuohon. Kato, vähän parempi kuin täydellinen. Joo, porataan sille penkille vielä reijät ja sit mä päästän teidät pälkähästä ja pääsette katsoa seuraava video. Ja tuolta ruuvin kierteen sisäosasta otetaan mauserilla mitta. Se näyttää vähän alta 5 milliä, ja koska tuonne kierteeseen mauseri menee vähän vinoon, niin se tarkoittaa, että 4,5-millisellä terällä purata reijät, niin silloin se ei ruuvi, tuo ruuvin keskiosa paina sitä reikää mitenkään niin kuin rikki tuota rakennetta, ja sitten saadaan näistä kierteistä kaikki hyöty irti, että se reikä ei ole liiankaan iso. Ja 4,5-likas terä kiinni ja porailee. Porakone löytyisikin, mutta terät on kotoa. No, lyödään säppiin tässä kohtaa ja jatketaan seuraavaan videoon. Toivottavasti tää oli kiinnostava ja kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Jatketaan seuraavalla pätkällä. Morjes!